olisi viikonloppusuunnitelmissa tässä lähteä friendien kanssa, vanhojen friendien kanssa mökille. Noista viikonloppu varmaan edes. Mä en tajunnut olla. Joo, mitä mulle oikeasti kuuluu? Sun mielestä kaikki mun suhteet on jotain jokea. Ja sun suhteet jotain elämää suurempaa paskaa. Mä vihaan mun duunia niin paljon, että mä menen nykyään hatseessa töihin. Onks mä teidän mielestä joku läppiä? No et ole läppiä, mut... Mut mitä? Niin, mitä mulle oikeesti kuuluu? Sen kun tietäis.